Moi ja tervetuloa Apustajan tutkimuksiin. Tänään vertaillaan vähän Jenkkien köyhimmän osavaltion talouslukuja Suomen valtioon. Joskus suomalaista keskustelua kuunnellessa nimittäin tuntuu, että täällä ollaan aika ylimielisiä ja Suomea pidetään ylivoimaisena valtiona Yhdysvaltoihin nähden. Yle varsinkin tykkää kertoa, miten huonosti asiat USAssa ovat. Tehdään siis perinteinen hattuanalyysi. Annetaan Suomelle kuitenkin pieni kotikenttäetu ja vertaillaan Suomea Jenkkien köyhimpään osavaltioon, eli Mississippiin. Mississippi on noin 3 miljoonan ihmisen osavaltio Etelä-Jenkeissä. Osavaltiota pidetään yleisesti Jenkkien köyhimpänä ja muutoinkin surkeimpana paikkana elää. Teen vertailun seuraavien mittarien kautta: bruttokansantuote henkeä kohden, talouskasvu, työttömyysaste, ostovoima ja palkkataso. Aloitetaan bruttokansantuotteella. Mississippissä on Yhdysvaltojen pienin PKT henkeä kohden. Vuonna 2024 se oli noin $53,000. Suomen bruttokansantuote on sen sijaan ollut vuonna 2024 henkeä kohden noin $55,000. Eli Suomi päihittää tässä Yhdysvaltojen köyhimmän osavaltion täpärästi. Torilla tavataan. Hyvä, että valittiin tämä kilpailija, sillä Jenkkien keskiarvo on yli $80,000 ja varakkaammissa osavaltioissa mennään helposti yli 100 tonnin. Mutta entäs talouskasvun nopeus? Mississippissä talous kasvoi vuonna 2024 noin 4,2%. Tämä on mielestäni ihan kohtuullinen lukema. Mutta entäs Suomessa? Suomen talous supistui 0,1% vuonna 2024. Lisäksi ollaan junnattu jo pitkään paikoillaan ja ei taida tilanne hirveästi parantua. Mutta ehkä ei pidä panikoida. Elokapinan tyypit nimittäin kertovat minulle, ettei talouden tarvitse kasvaa. Seuraavaksi katsotaan Mississippin työttömyysastetta. Mississippissä se on noin 4%. Mutta miten Suomessa? Herra jestas, 9,4%. Nyt otettiin kyllä pahasti takkiin. Torijuhlat peruttu. No, yritetään unohtaa äskeinen nöyrytys ja siirrytään vertailemaan keskipalkkoja. Mississippissä keskiarvopalkka on lähteestä riippuen noin $46,000–$50,000 vuodessa. Suomessa palkkamediaani on €3,160 kuukaudessa, eli noin €38,000 vuodessa. Tämä tarkoittaa siis noin $43,000 vuodessa. Kyllä se pahasti siltä näyttää, että tässäkin hävittiin Jenkkien maalaisjunteilla. Pienen palkkaeron voisi ehkä hyväksyä rintarottingilla, jos se jäisi tähän. Ongelmana vaan on se, että Jenkeissä verotus on kevyempää, joten maksetusta palkasta jää suhteessa enemmän käteen kuin Suomessa. Ja nyt, ennen kuin joku alkaa kehumaan Suomen ilmaista terveydenhuoltoa ja sosiaalijärjestelmää, niin ohessa verolaskuri, joka näyttää arvion siitä, mitä Mississippissä jää käteen palkasta, kun maksetaan verot, terveysvakuutus ja työttömyysvakuutus. $50,000 vuosipalkasta jää käteen melkein $40,000, eli melkein sama, mikä on suomalainen keskipalkka ennen verojen maksua. Tästä kuvasta taas näette, että suomalaiselle keskipalkansaajalle jää käteen vain €28,600 verojen jälkeen. Tässä vaiheessa apustaja alkaa kovasti harkita Mississippiin muuttamista, kun tämä on niin harminloista. Mutta ei hätäillä vielä. Ehkä tilanne tasoittuu, kun tarkastellaan elinkustannuksia. Kenties Mississippissä asiat maksaa enemmän. Otetaan vertailuun Mississippin isoin kaupunki Jackson, jossa asuu noin 200 000 ihmistä ja metropolialueella noin 500 000 ihmistä. Verrataan sitä Suomen Tampereeseen, jossa asuu noin 260 000 ihmistä ja seutualueella vajaa 500 000 ihmistä. Ja tässä vertailun tulokset. Jacksonissa elinkustannukset ovat melkein 13% Tamperetta matalammat. Oi perkulee. Katselin huvikseni, että noin 10 minuutin ajomatkan päästä Jacksonin ydinkeskustasta saisi $165,000, eli €145,000 tällaisen 130 neliömetrin 90-luvulla rakennetun omakotitalon. Jos laittaisi hieman enemmän rahaa, niin $310,000 saisi tällaisen jäätävän 324 lukaalin 17 minuutin ajomatkan päästä Jacksonin keskustasta. En nyt tee perusteellista selvitystä Tampereen omakotitalojen hinnoista, mutta tässä yksi esimerkki. $320,000 saa 14 minuutin ajomatkan päästä Tampereen keskustasta 50-luvulla rakennetun
suht rapsakassa kunnossa olevan tiilirapatun omakotitalon. Kyseessä on siis valintojen maailma. En ota kantaa kummassa näistä taloista on parempi hintalaatusuhde, vaan jätän sen arvioinnin katsojille. Tuotteiden hintojen vertailu on hieman hankalaa muutoin, mutta otetaan nyt huvikseen vertailuun maidon hinta Walmartissa. Tällaisen pöniken litrahinta on dollarin luokkaa eli vajaa 90 senttiä euroissa litralta. Esim. S-kaupoissa maidon hinta liikkuu halvimmillaan 90 sentin molemmin puolin. Lisäksi esimerkiksi perusbensan hinta on Mississippissä $2,65 gallonalta. Gallonahan on noin 3,8 litraa, eli bensan hinta on siten 0,64 euroa litralta. Suomessa bensa taitaa olla tällä hetkellä hitusen kalliimpaa. Ei käydä kaikkia mahdollisia tuotteita läpi, mutta pahaltahan tämä näyttää Suomen kannalta. Suomessa siis saadaan vähemmän palkkaa, siitä maksetaan enemmän veroja ja maksuja, ja kaiken tämän lisäksi käteen jäävällä summalla saadaan ostettua vähemmän tuotteita ja palveluja kuin Jenkkien köyhimmässä osavaltiossa. Yhteenvetona vielä. Suomi voittaa BKT:ssä henkeä kohden, mutta häviää talouskasvussa, työllisyydessä, palkoissa ja ostovoimassa. Mutta mites miltä te olette katsojat? Onko Suomessa asiat paremmin vai tekisikö mieli aloittaa uusi elämä siipirataslaivan kapteenina Mississippi-joella? Laittakaa kanava tilaukseen ja tykätkää videosta. Nähdään ensi videolla.